Hei kaikki siellä ja tervetuloa vuoden ensimmäiselle piparin leivontakurssille. Täällä minä näytän, miten kunnon piparia leivotaan ja miten siitä saa oikein ihanat maut kaikille perheen jäsenille. Olen täällä tehnyt vähän esivalmisteluita. Minulla on piparia leivottu tässä nyt hetki. Saatu tämmönen mukavan näköinen, tämmönen oikein ruskea, ihanan mehukas piparitaikina tässä minulla. Ja nyt tästä jatkankin vaan tätä piparin leivontaa ja nautiskelen tästä ihanasta tunnelmasta ja ihanasta tuoksusta. Oi, kyllä tästä tuleekin ihanan nätti. Kyllä on ihanaa aloittaa viikonloppu näin piparia leipomalla. Näin tätä levitellään oikein kunnolla tähän pellille, mikä onkaan sen parempaa kuin itse leivottu piparia. Ja ehkä joku pikku glögi siihen kylkiäiseksi, mutta aloitetaan nyt ensimmäiseksi tällä piparin perusteellisella nytkytyksellä, vai miksi tätä nyt voisikaan kutsua? Levityksellä. Piparin levitys, se on erittäin tärkeä monessakin mielessä. Mutta kiitos ja jatketaan kohta tässä mainoskatkon jälkeen. Hei vaan!